Täällä metrossa maailma. Se on ihan just Lauluja siitä, mitä mä näen. Oli tosi vaikuttunut. Anteeksi, kenet sä näit? Obaman. Missä? Tuossa kadun toiseen puolelle. Se on itse asiassa siellä vieläkin, jos äkkiä zoomaat. Mitenköhän ne turvamiehet antaa, mutta herra jumala, tuollahan se on. Otetaan säkkiä hänestä heikoa. Siellähän on muuta. Hän on kyllä huomattavasti paljon lyhyempi kuin mä ajattelin, mutta... Me ollaan New Yorkin pääkirjastolla, hyvät naiset ja herrat. Näettekö? Siellä on kuvattu kaiken maailman ohjelmia. Sitten musikaaliin, sitten sen jälkeen me mennään johonkin syömäänkö ja sitten me mennään improon. Joo. Ja sitten sunnuntaina me mennään taas ostamaan aamulla lippuja johonkin, sitten me mennään jollekin brunssille, sitten me mennään musikaaliin ja sitten me mennään... Mitään seksiä ei ollut. Sä löydät kirveen vai jotain päällä? Jotain ton tyyppistä joo. Ei osata selvittää, onko Watchmen huumoria vai ei. Tänään on hyvä päivä. On... Mikä päivä? Lauantai. Mä olen onnellinen. Mä olen krapulassa. Mäkin, mut voiko olla parempaa kuin tää kaurapuuro ja verivanilla soimilk. Mä en ole krapulassa. Mulla on kaikki ihan hyvin ja mä lähden museoon. Ja sulla ei voi olla krapula. Sen takia, koska mä join 2 punaviiniä ja 1 oluen. This might solve the case, Watson. Oh yes indeed. Palaamme kaurapuuroon. Se on meikäläisiä. Me ollaan nyt Misa Palanderin kanssa käymässä tässä American Academy of Dramatic Arts koululla. Paskalla. Kävitkö koululla paskalla? Kävin kakalla. Biljetto hankitaan parhaillaan. Sana dia oui. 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 Ah oui. Toi aussi oui. Niin, tää on nyt tää klubi, millä me esiinnytään. Ja niiden iltojen perusteella, kun me ollaan oltu täällä, niin improjiin suhtaudutaan samalla palvonnalla kuin rockitähtiin. Että innolla mennään. Lykkyä. So excited about this. I bumped into these guys on Sunday night, and they told me they were in town from Finland. And I was like, well, then you're coming into the show. There's no way you're leaving here without doing the show. A lot of them are, I guess, leaving tomorrow. I'm so excited to have these guys here for the very first time on the UC stage. All the way from Finland. This is so cool. VSOP! Me ollaan nyt täällä Igor-matkoissa. Eli tää Igor Travels. Nyt me ei voida matkia tätä, mutta Igor-matkoilla. Me ajetaan paikallisella venäläisellä bussilla. Tää on suorastaan pelottava. Tää näyttää ehkä jonkinnäköiseltä armeijabussilta. Meillä on sellainen taksi, jossa on 2 meidän lisäksi. Voitko ottaa pienen ruudun? Onneksi exitti on lähellä. Eihän naisten menetään tällaisen semmoisen vankilaautoon. Amerikkalaisia vankeja. Täällä on meidän ystävän Olgan kaikki perheenjäsenet on täällä bussissa. Tää menee ensiksi JFK:lle ja sit suoraan Venäjälle tää bussi. Eli päästään aika lähelle kotia. Moskovasta ei ole pitkä matka kävellä. Poliisi pysäyttää meidät ja poliisi pysäyttää meidät. Me ei ehditä lentokoneeseen. Katsotaan. Tää on ei pysähdyksiä, bussimatkat. Ei pysähdy kertaakaan ennen Pietaria. Nyt kaverit. Nyt rukaillaan, että se mitä te teitte näille meidän kanssatovereille eilen siellä lavalla, niin te kostaudu sinne. Ai niin, totta. I feel good. I knew that I wouldn't. I feel good.
I knew that I would not